Lasse Lehtinen on kirjoittanut oistaman teoksen Salakapakoita ja tappaiskeittoa. Tämä on kulinaarinen matkakirja. Nyt kun teillä siellä katsomossa kaikki kärvistellään koronan takia eikä päästä kunnolla reissuun, niin Lasse, anna meille 5 eri puolta planeettaa olevaa jonkinlaista lyhyttä suositusta, pientä tarinaa, ruokatarinaa. Joku paikkakunta, parasta ruokaa siellä. Mikä olisi herkku suositus eri puolta planeettaa? No jos nyt lähdetään kotimaasta, niin tietysti voi Savosta lähteä, että hyvin tehty kalakukko on mainio eväs, se on retkieväs. Ja minulla suosikkina on ahvenkukko, muikkukukko on se klassikko. Kyllä. Ja sitten keittiömestari veljeni aikoinaan teki myöskin madekukon, joka oli aivan loistava yhdistelmä. Mutta aika usein, varsinkin muualla Suomessa, niin ei osata syödä sitä kalakukkua. Sehän pitää syödä tulikuumana avata oikein. Sehän on keisarin leikkaus oikeastaan se avaaminen ja muu. Mutta, ja meijeri niin, voi ilmeisesti kuitenkin kyljellä. Suolainen meijeri voi, kyllä. Ja siinä, hyvä. Savo on yksi. Sitten Savo on yksi. Anna meille toinen matkakohde, minnekä mennä, tai ruokainen unelma. Tietysti Kiina on aina sellainen, että kiinalaisethan tekevät ruokaa kaikesta, mikä liikkuu, ui, kasvaa. Et siellä ei oikeastaan ole mitään semmoista elävää, jota ei jatkojalostettaisi ruuaksi, että kehotan erittäin ennakkoluulottomasti suhtautumaan kiinalaiseen ruokaan ja välttämään näitä kiinalaisia ravintoloita, jotka ovat niin kuin eurooppalaiseen makuun. Eli noit oli matka 2, Savon jälkeen Kiina, sitten 3. No sitten Ranska. Ranska. Ja kyllä siinä mä sanoisin, että jos sieltä pitää yksi nostaa, niin se on osterit. Ja sekin on semmoinen, että kuulen monen sanovan, että söin kerran ostereita ja tulin pahoinvoivaksi. Silloin on syöty väärin. Jokainen osteri pitää haistaa, jaha, ennen kuin siihen laitetaan mitään mausteita. Ja mitä se pitää haistaa? Se pitää haistaa suolavedeltä, mereltä. Mutta joku muu taju, niin sitten mut jos siihen lyö ensin päälle niin tabaskoa tai jotakin muuta, niin silloin siellä vahingossa voi jäädä joku sellainen, joka sitten pilaa sen kokemuksen ehkä loppuiäksi. Hyvä, siinä on 3, Ranska. Ja Italia on tietysti semmoinen, joka on aina, koska Italia on köyhän miehen keittiö, tai se on itse asiassa mamman keittiö. Mm-hmm. Eli sielläkin tehdään aivan fantastista ruokaa kaikesta. Siis niin kuin tavallisista oliiviöljystä, tomaateista, sianlihasta ja vehnäjauhosta. Eli käytetään sitä, mitä on takapihalla ja mitä kasvaa. Ja sitten siellä tietysti se, joka yhdistää Suomen ja Italian tänä päivänä, on herkkutatti, porcini. Eli kaikki, missä on sana porcini. Se on ja hyvä. Ja se on hyvä ja se on Italian keittiössä. Hienoa. Ja tomaattia siellä syödään mun mielestä 3-kertainen määrä Suomeen nähden. Totta kai. Ja maistuvaa. Niin siellä ne maistuvat hyvät. Mm. Ja sitten vielä 5. Annamme Lasse vielä 5. Matkailuunelma keittiön kautta. Venäläinen keittiö on sillä lailla hyvä, että sehän Neuvostoliiton aikana niin kuin hävisi käytännössä kokonaan. Lakkasi olemasta, koska ei ollut raaka-aineita ja osaaminen hävisi. Ja Suomessa aika hyvin. Meillä kuitenkin 70-luvulla jo syntyi venäläisiä ravintoloita tänne ja ympäri maailmaa sitten semmoinen vanha osaaminen on jäänyt ja aivan huikeita klassikoita, esimerkiksi hyvin tehty borscht-keitto, niin se on yksi parhaita keittoja, mitä maailmassa on. Lämmin suositus tästä teoksesta. Tässä käydään ei ihan kaikissa 98 maassa, vaan 100 maassa, missä ei tiedä elämänsä aikana tähän mennessä käydä. Mutta hyvin monta reissua täällä on puristettuna, tiivistettuna herkullisiksi tarinoiksi. Sekä ruokaohjeita mukana, mutta kyllä pääasiassa on tämä sinun loistava tarinankerrontasi. Kiitoksia Lasse tästä teoksesta. Kiitos. Kiitos.